Eli Salomaan Seija vanhuspalveluista Kainuun sotesta, palveluohjaus- ja ostopalvelut vastuualueelta. Ensinnäkin haluaisin kiittää THL, kun tartuitte tähän aloitteestamme tulleeseen työelämälähtöiseen yhteistyöhankkeeseen RAI-tiedon hyödyntäminen asiakas- ja palveluohjauksessa. Hankkeessa on edetty työpajatyöskentelyllä ja ensimmäisessä vaiheessa on toteutettu tämä asiakas- ja palveluohjauksen palaute- ja vertailutietokantatiku. Asiakas- ja palveluohjaus on nostettu keskiöön niin laatusuosituksessa kuin valinnanvapauslakiluonnoksessakin, joten työkaluja asiakasohjaukseen sekä asiakasohjaustoiminnan johtamiseen tarvitaan. Kiitos Matti Mäkelä ja kumppanit asiakasohjaustietokannan kehittämisestä johtamisen työvälineeksi. Kainuussa meillä ei olla käytetty Ouluscreeneria palvelun tarpeen arviointiin, joten omia lukuja siitä ohjelmasta emme saa, mutta tutustuin tähän tietokannan käyttöön siitä näkökulmasta, että mitä mahdollisuuksia tietokanta antaa johtamiseen. Kotihoidon RAI toki meillä on ollut käytössä jo 2007 vuodesta lähtien. Tähän tietokantaan tutustuessani esitin asiakaisen Jannelle paljon tyhmiä kysymyksiä ja kiitos Janne, että opastit tietokannan käytössä ja autoit ymmärtämään, että mistä aineistosta nämä luvut siihen nousee. Tietokanta on helppokäyttöinen, käyttöohjeet on selkeät ja niistä löytyy tiedot, mitä tietokannan käyttämiseen tarvitsee. Mittarit ja kansioiden nimet on selkeät ja kuvaavat sekä selitteet. Tiivisteen grafiikka on erittäin hieno ja hyvin selkeä, kuten taulukkotiedotkin, ja tiedot löytyy hyvin. Kaikkia lukuja sieltä ei vielä ihan nouse, kuten esimerkiksi palvelut vähentyneet tai monia palveluja käyttävät, mikä on äärettömän tärkeä tieto tulevaisuutta ajatellen, koska niille asiakkaille, joilla on monialainen ja laaja palveluntarve, on laadittava henkilökohtainen budjetti valinnanvapauslakiluonnoksen mukaan. Tietokannasta nousee tärkeitä tietoja, joita voi käyttää tiedolla johtamisen tukena, kuten asiakasrakenne tiiviisti, lukumäärä, ikäjakauma, siis se, millaisia palveluntarpeen arvioinnin asiakkaat ovat, mihin MAPLE-tarvesegmenttiin palveluntarpeen arvioinnin asiakkaat sijoittuu ja mikä osuus näistä asiakkaista asuu palveluntarpeen arviointihetkellä kotona ilman palveluja. Sekä kuinka monelle on tehty useampi kertaluontoinen palveluntarpeen arviointi. Mutta pelkkä tarvearviojakauma ei riitä, vaan tarvitaan tietoa toteutuneesta palvelusta ja tästä tietokannasta saa vertailutietoja, mitä palveluja asiakkaille on tehty. Eli minkä palvelun piirissä he ovat seuranta-ajalla olleet. Tietokannasta siis näkyy nämä toteutuneet palvelut ja millaisia ratkaisuja on tehty eri MAPLE-tarvesegmenteissä. Tietokannasta siis pystyy tarkastelemaan eri ulottuvuuksien kautta rajatumpaa osajoukkoa. Esimerkiksi mihin tarvesegmenttiin intensiivistä kotihoitoa saavat prosentuaalisesti sijoittuvat ja kuinka paljon omatoimisia asiakkaita on palvelujen piirissä tai on pelkästään tukipalvelujen piirissä tai ei ole ollenkaan palvelujen piirissä. Ja jos katsoo yhden kaupungin osalta esimerkiksi, että kuinka paljon ympärivuorokautisessa hoivassa vertailuhetkellä on, niin näyttää, että siellä on todellakin tehty oikeita ratkaisuja, kun tarvesegmenttien mukaan esimerkiksi 54% avun tarve kognitiovaje ja jopa 63% jatkuva valvontasegmentistä oli ympärivuorokautisen hoivan piirissä. Ja kuten Matti sanoi, että voi sitten vertailla, että miten naapureissa on tehty tätä, niin koko Suomen RAI-arviointia, jos sitten katsoo, niin näistä avuntarvekognitiovajesegmentistä 30% oli ympärivuorokautisen hoivan piirissä ja jatkuva valvontasegmentistä 37%. Tietokanta nostaa myös tiedon, että jos kotihoidon palvelut on alkaneet viiveellä, ja jäinkin pohtimaan, että jos 60% tarvesegmentistä jatkuva valvonnan tarve oli aloitettu kotihoidon palvelut viiveellä, eli 14 vuorokautta siitä palvelun tarpeen arvioinnista, niin ilmeisesti he ovat saaneet sitten läheisapua, kun ei ole heti tarvinnut sitä kotihoitoa aloittaa. Mutta jos esimerkiksi avun tarve kognitiovaje yli puolella on kotihoito alkanut viiveellä, niin todellakin saa kysyä miksi. On erittäin mielenkiintoista vertailla, millaisia ratkaisuja ja palveluja asiakkaalle on järjestetty eri tarvesegmenteissä ja miten ne ovat toteutuneet.
Tietokannasta pystyy myös vertailemaan toimintakyvyn muutoksia asiakasryhmittäin. Onko esimerkiksi arkisuoriutuminen seuranta-ajalla heikentynyt tai miten palvelut on onnistuneet. Ylipäätään tietokannasta saa tärkeää tietoa, mitkä ratkaisut asiakkaalle on MAPLE-tarvesegmenttien mukaan tehty. Eli mihin palveluun minkäkin tyyppiset asiakasryhmät on sijoittuneet. Jäin pohtimaan, että onko mahdollista, että tietokannan tultua käyttöön sieltä saisi reaaliaikaisempaa tietoa, esimerkiksi puolivuosittain, jos esimerkiksi kotihoidon palvelujen piirissä alkaisi olemaan paljon omatoimisia asiakkaita, niin silloin täytyisi asiakasohjaustoiminnassa tehdä pikaisesti korjausliikkeitä. Tietokannasta saa kaikkia sitä tietoa, mitä asiakasohjaustoiminnassa, asiakas- ja palveluohjauksen johtamisessa ja toiminnan suunnittelussa tarvitaan. Valinnanvapauden tärkeimpien elementtien asiakassetelin ja varsinkin henkilökohtaisen budjetin suunnitteluun tarvitaan yksilöllisten ratkaisujen lisäksi myös yhtenäisiä kriteerejä ja yhdenvertaisia palvelukoreja. Ja johtamisen näkökulmasta on tärkeää, että on yhtenäinen väline, jolla saadaan yhdenvertaisuutta ja vertailukelpoista tietoa. Lopuksi kysynkin, miten me, jotka emme käytä Ouluscreeneria palveluntarpeen arviointiin, pääsisimme hyödyntämään tietokantaa omassa toiminnassamme. Kiitoksia ja mukavaa kevättä.